Joo, mä oon Pollarin Päivi. Mä Kotkan perheneuvolassa sosiaalityöntekijä, perheterapeutti ja siirtynyt sinne lastensuojelusta viime marraskuussa töihin, jotenkin vähän kummaltakin puolelta nyt kokemusta ja lupasin sitten vähän kommentoida ajatuksia. Mä itse jotenkin tässä mietin ja oli hauskaa, että tässä viimeisessä kommenttipuheenvuorossa tuli tämä luottamus. Eli se, että lastensuojelu, tämä on hirveän, kuulostaa todella hyvältä, tämä uusi malli ja se aika. Luottamukseen tarvitaan aikaa. Ja se, mitä mä olen onnellisena ollut tuolla perheneuvolassa sen takia, että nyt mulla on aikaa. Ja sitä mä aina halusin lastensuojelussakin. Ja se aika mahdollistaa sen luottamuksen. Se aika mahdollistaa myös sen, että asiakas kykenee hyväksymään työntekijän, jonka rooliin kuuluu sekä tukeminen että kontrolloiminen. Koska itse lastensuojelussa työskennelleenä ajattelin, että silloin kun se hyväksyntä on siellä, niin se työn luonne ja se kontaktin laatu muuttuu. Ja se on kuitenkin oleellinen osa sitä lastensuojelua se, että sillä työntekijällä on se tukemisen ja kontrollin juttu. Ja sitten yksi asia, mitä on tuolla perheneuvolassa paljon viettinyt sitä, että kun me tehdään pari työtä ja se asiakas esimerkiksi valitsee sen työntekijän, joka jotenkin tuntuu enemmän hänen työntekijältä, niin siellä lastensuojelun viidakossa, kun niitä työntekijöitä on niin paljon, niin tässä on tullut esiin sitä, että miten se ihminen sieltä valitsee sen jonkun ihmisen, joka on hänelle tärkeä. Ja miten me pystyttäisiin siinä systeemissä kunnioittamaan sen ihmisen valintaa ja mahdollistamaan hänelle se kontakti, koska se voi olla, että se on juuri se työskentelyn ydin, että hän saa sen ihmisen kanssa puhua niistä omista tärkeistä asioistaan, jolle se hänen sydämensä aukeaa. Kiitos. Haluaako joku vielä kommentoida? Joo, hyvä. Yksi sellainen asia, mitä mä ajattelen, että on haaste lastensuojelulle, on se, että siellä on niin sisäänkirjoitettu se tavoitteellisuus. Jos me ajatellaan niin kuin ihmistä, tai mä itse olen lähtenyt enemmän ajattelemaan sillä lailla, että muutos tapahtuu hyväksynnän kautta. Toki on asioita, joita me ei voida hyväksyä lapsen elämässä, mutta tarvitaanko me niin paljon tavoitteellisuutta, kun meidän aina sinne kirjauksiin ja suunnitelmiin pitää laittaa? Tai voitaisiko me pilkkoa se tavoite niin pieneksi, että se ihminen kykenee siihen? Tai se olisi enemmän hänen tavoitteensa? Ja justiinsa tämä kyky niin kun katsoa sitä, että mihinkä muutokseen, mihinkä tavoitteeseen tämä ihminen on tässä hetkessä valmis. Että se tavoitteellisuus, niin se on kyllä jotenkin, mä näen sen myös, niin kun, se on hyvä asia, mutta se on myös äärimmäinen taakka. Kiitos tuosta kommentista liittyen tähän tavoitteisiin. Siitä puhuttiin eilen siellä lastensuojelupäivilläkin mun mielestä paljon. Ja jotenkin ehkä semmoinen niin kuin pieni oma kokemus, että jotenkin, ja mäntsäläiset tuki tätä, että jotenkin perheiltä kysytään se tavoite, että he sen määrittelee. Joskus se voi olla ihan kauhean pienikin askel. Ja oma kokemus yhdestä asiakassuhteesta, kun mä jotenkin kysyin perheeltä, että no mikä voisi olla seuraava tavoite, niin sitten äiti sanoi, että hän haluaa, että me voitaisiin käydä hyvähenkisiä keskusteluja. Ja se oli se seuraava tavoite. Ja sitten me lähdettiin yhdessä miettimään, että miten me voitaisiin käydä hyvähenkisiä keskusteluja. Ja jotenkin sitten se lisäsi luottamusta se, että tämä pieni tavoite otettiin vakavasti. Ja se itse asiassa oli tosi hyvä tavoite. Että jotenkin, niin kuin, jotenkin ne perheen tavoitteet edellä, vaikka onkin se ikään kuin lapsen suojelemisen tehtävä siellä kuitenkin aina olemassa. Tiina Vormisto, Exoseta, hei. Mietin teidän Taina ja Kirsi puheenvuoroa ja jäin paljon miettimään sitä sanaa siellä, että me ollaan olemme olleet lastensuojelutoimenpiteiden kohteena. Tai ehkä, no, semmoinen joku lause siellä oli, mietin, että onko tämä yhteinen tavoitteen asettelu ja myös tämä suhde niin kuin mahdollistaa sen, että siinä toimitaan yhdessä. Määritellään yhdessä tavoitteet ja toimitaan jokainen niiden eteen yhteistyössä, niin ettei tulisi tämmöinen, se kuulosti jotenkin kauhean surulliselta.
Mä oon Marja Salminen ja mä oon Haminan perheneuvolasta sosiaalityöntekijä ja perheterapeutti. Ja mä näkisin, että tämä systeeminen malli sinänsä tuo kauhean paljon uusia mahdollisuuksia niin kuin tämmöiseen yhteistyöhön. Mutta tarvitaan varmaan paljon niin kuin kohtaamisia ja keskusteluja, että myös nämä niin kuin ammattilaisten välinen luottamus voi rakentua. Ja semmoinen niin kuin, ja yhteinen ajattelutapa, että me ollaan, niin kuin, me ollaan samalla puolella viivaa ja sitten me ollaan myöskin tämän asiakasperheen kanssa samalla puolella viivaa. Ja sitten niin kuin omasta näkökulmastani katsottuna voi olla vähän haasteellista se, että kun meitä on perheneuvolassa työntekijöitä tämän verran, eli yhden käden sormin eikä ihan peukalo enää tarvitakaan, niin miten niin kun rooli sitten perheneuvola työntekijänä ja sitten jos mulla on asiakkuus niin kun perheen kanssa ja sitten samalla perheellä on lastensuojeluasiakkuus ja mä olen sitten siellä lastensuojelun tiimissä, niin se on ehkä hiukan hankala asetelma, että miten mä sitten, niin kun, mulla voi olla semmoista tietoa, joka on salassapitovelvollisuuden takana ja ja no, tämmöinen on mulle vaan mielessä haastava tilanne, mutta se ei poista sitä, etteikö tämä yhteistyö ole tarpeellista ja uudet toimintamenetelmät tarpeellisia. Kiitos. Ellei ole enempää puheenvuoro. Selvä. No niin, se mikä mulla on mielessä, että mun mielestä tähän, mä en tiedä kuinka nämä on resursoitu näissä muissa kokeilukunnissa nämä tiimit, mutta näkisin, että aikuispsykiatria, nuorisopsykiatriaa ja lastenpsykiatria täytyisi jollakin tapaa myös täällä niin kuin tiiviisti liittää näihin taustatiimeihin. Ilman niiden, heidän asiantuntemusta niin kuin, niin kyllä linkutetaan aika huonolla jalalla. Joo. No sitten varmaan jatketaan tähän, kun meillä on ruokatauko tulossa, niin täällä alueella on siis kaksi ravintolaa.